Moi, mun nimi on Niko Saarinen ja mun tehtävä alkaa nyt ja se on, että mun pitää kuorruttaa pipari 45 sekunnissa. Aika alkaa nyt! Ja nyt äkkiä tässä paikoina punista, ei sä tunnu mitään, ei sä tunnu mitään! Ei, vaihda väriä. 10 sekuntia on mennyt jo, Niko, nyt vauhtia. Oi, sydän tuli sieltä, uskomattoman hieno. Purista. 20 sekkaa aikaa on mennyt jo. Apua. Ei, tässä ihana sydän, mitä kuulee. Niko rikko tän. Kauhea voima, 30 sekkaa on mennyt jo. Mitä uskomatonta minimalistia. 15 sekkaa jäljellä. Laita, pistä vähän kieliä tosta kanssa. Kuorrutteet kädessä, 10 sekuntia enää jäljellä. Vauhtia, viimeiset silaukset vielä. Kaksin käsinä pulsaa, aika loppuu nyt! Ei tullu ihan mieleinen. Mut se on tämmönen minimalistinen versio. Siinä on Niko Saarisen pipari.